tervehdys ihmiset ja oikein hyvää loppiaista kaikille. Mä oon tässä matkalla hautausmaalle, mutta ihan ekaksi mä menen kahville. Tämmönen pieni loppiaisen kävelylenki tähän, niin mulle tuli yhtäkkiä semmonen fiilis, että mä halusin tulla sanoa teille noista transhoidoista sen verran, että auttako ne mua vai eikö. Ja vastaus on, että ne aivan ehdottomasti auttoi mua, mutta eivät pitkällä tähtäimellä. Ja tää on nyt se pointti, jota mä oon nyt yrittänyt tässä takoa ihmisten päihin viimeiset pari vuotta, on se, että transhoidot, ne niin kuin aivan ehdottomasti auttoi mua siinä mun niin kuin todella akuutissa dysforiatilanteessa. Mulla siis oli semmoinen tilanne siinä 20 alkupäässä, siis silloin kun mä olin noin 20-vuotias, niin mulla niin kuin räjähti dysforia ihan käsiin. Ja mulla on ollut dysforia niin kauan kuin mä muistan. Eli mun elämässä ei ole tyyli yhtäkään sellaista ajanjaksoa, jolloin mulla ei olisi ollut dysforiaa ollenkaan. Se on ollut aina jossakin muodossa. Ja sit siinä parikymppisenä se räjähti aivan käsiin. Täällä on puut huurussa tänään. Näkyykö tää tässä kamerassa? Nyt on ollut pari päivää pakkasta. Mä olin jo ihan orientoitunut siihen, että kesä alkaa, uusi vuosi ohi, mutta ei sitten. Joo, niin siis silloin parikymppisenä se mun dysforia niin räjähti aivan käsiin. Ja musta tuli semmonen, niin kuin, että mä olin jatkuvasti ahdistunut ja kaikki oli paskaa ja perseestä. Ja mä vaan niin kuin, mietin kaiken näköisiä tosi epätoivoisia ratkaisuja, että mitä jos transpoli ei niin kuin, diagnosoi mua, mitä mä teen. Ja mietin kaikkea itsetuhojuttuja ja kaikkea tämmöstä. Et se oli niin kuin, tosi synkkä paikka siinä 20 alkupäässä, missä mä olin. Ja sitten kun mä sain diagnoosin ja aloitin transhoidot, niin se mun ahdistuneisuus katosi kokonaan. Niin kuin ihan kokonaan. Ja ne hoidot niin kuin oikeesti auttoi siihen kehodysforiaan. Ja niin kuin sitä ne aivan ehdottomasti lievitti. Ja se ne hoidot auttoi mua ratkaisevan paljon myös niin kuin siinä, että miten mä koin naiset. Et mä oon tosiaan mun edellisillä videoilla ja jonkin verran myös mun blogissa puhunut siitä, että mulla niin kuin tosi iso osa nyt tätä koko mun tätä transsekoilua ja tätä kaikkea on mun niin kuin erittäin vaikea suhde niin kuin naiseuteen yleensä ja naisiin yleensä. Ei siis vain mun omaan, vaan niin kuin yleensä naisiin. Ja nyt ne transhoidot auttoi tähän aivan niin kuin todella voimakkaasti suorastaan. Ja se, että miten ne sen teki, niin oli se, että kun musta tuli periaatteessa ei-nainen ja mä aloin menemään läpi miehenä sosiaalisissa tilanteissa niiden hoitojen vaikutuksesta, niin mä pääsin kohoamaan vähän niin kuin semmoisen niin kuin naisena olemisen sillain niin kuin yläpuolelle. Ja sen jälkeen mä pystyin tarkastelemaan naiseutta ihan toisesta näkökulmasta. Ja tää vei multa sen mun niin kuin koko ikäni kestäneen sellaisen naisvihan pois. Ja sen jälkeen kun mä siitä pääsin yli, niin sit sen jälkeen se aikaansai sen, että sit mä pystyin prosessoimaan monia asioita. Mun siis detransitioon tosiaan liittyy monta aspektia, joista tärkeitä on se, että miten mä niin kuin niiden hoitojen vaikutuksesta pystyin prosessoimaan mun elämässä olleita sellaisia tosi vaikeita asioita. Mutta näistä asioista on tosiaan lisää mun blogissa ja sit mun detransitio-striimissä, jotka mä linkkaan nyt tuohon teille description boxiin, jos ette ole vielä kattonut. Niin eli näihin niin kuin ne hoidot aivan ehdottomasti auttoi ja niillä hoidoilla oli myös niin kuin ratkaiseva merkitys näiden asioiden prosessoinnissa. Ja mä oon sitä niin kuin miettinyt, että olisinko mä koskaan kyennyt edes niin kuin prosessoimaan näitä asioita siinä määrin, missä mä pystyin, niin ilman niitä hoitoja. Ja tää on jäänyt nyt sellainen
ikuiseksi semmoiseksi avonaiseksi kysymykseksi. Koska mun kohdalla siis tosiaan ei oikein niin yritettykään mitään terapeuttista ratkaisua. Mihin suuntaan mun pitäisi kävellä? Ehkä mä menen tänne suuntaan. Mä olisin jotenkin ihastunut viime aikoina tähän, että mä vaan lähden käppäilemään ja avaan kameran, kun mun on jotenkin ihan kamalan vaikea keskittyä kotona neljän seinän sisällä. Ja sitten tosiaan siis transhoidot auttoi nyt nimenomaan siihen mun kehodysforiaan. Ja mulla on vielä tänäkin päivänä vähän sellainen kompleksinen suhde nyt tähän vahinkoon, mitä transhoidot on mun keholle tehnyt. Koska mulla siis tosiaan on kehodysforia yhä vieläkin. Ja mä oon huomannut nyt, kun mä oon pohtinut näitä asioita, niin mä oon huomannut sen, että mä en niinku mitenkään aktiivisesti kadu monia transhoitojen aikaansaannoksia, vaikka totta kai mä nyt tässä kohtaa pidän niitä niinku ehdottomasti turhina hoitoina, eli mun ei olisi tarvinnut eikä mun olisi pitänyt ikinä mennä niihin hoitoihin. Et nyt jos mä saisin päättää, niin mä en koskaan aloittaisi transhoitoja, vaan mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että mä olisin tarvinnut jo niinku ajat sitten jotakin niinku tosi spesifiä terapiaa, jota niin kuin ei nyt sitten ollut saatavilla. Et musta tuntuu, että niin kuin psykiatrit ja lääkärit ei vielä tänäkään päivänä ymmärrä, että mitä ne oikeastaan on tekemässä näiden transjuttujen kanssa. Eli ei ne sitten sen takia pysty mitään oikeasti hyvää terapiaakaan tarjoamaan. Mutta niin siis mä oon siis ehdottomasti sitä mieltä, että jos nyt, niin kuin nyt saisin päättää, niin mä en olisi koskaan aloittanut transhoitoja. Mutta mä en myöskään niin kuin varsinaisesti aktiivisesti kadu monia transhoitoihin liittyviä asioita. Esimerkiksi mä huomaan, että mä en erityisesti ajattele mun rintaleikkausta. Multa on siis tosiaan leikattu molemmat rinnat pois. Niin mä en niin kuin millään tapaa aktiivisesti niin kuin kadu tai sure sitä toimenpidettä, että mä en tätä on tosi vaikea selittää, mut siis totta kai mä niinku ilman muuta pidän sitä leikkausta turhana tässä kohtaa, että se oli ikävä kokemus ensinnäkin ja hirvittävän kallis, koska mä kävin yksityisellä sen tekemässä omilla rahoillani ja nyt kun mä mietin, että mitä kaikkea muuta mä olisin voinut tehdä niillä rahoilla, niin mua niin kuin aistaa suoraan sanoa se, että miten turha toimenpide toikin oli niin kuin loppujen lopuksi. Että mä olisin kyllä ihan hyvin voinut olla ilmankin. Mutta sit mä en sit kuitenkaan koe, mä en niin kuin aktiivisesti kadu sitä sillain niin kuin sanan niin kuin varsinaisessa merkityksessä. Että mulla on vähän sellainen kompleksinen suhde tähän ja apua mihinkään nyt pitäisi mennä. No mä vaikka tänne. Täällä alkaa tulla jotain kävelijöitä vastaan nyt aika paljon. Niin joo. Ja sitten toinen juttu on semmoinen, mikä mun on niin kuin tosi vaikea selittää ja suhtautua liittyen näihin leikkauksiin, on nyt sitten se että mitä mulle tehtiin tonne jalkoväliin. Koska mullahan mun koko ikäni, mun dysforian piikki on kaikkein voimakkaimmin aina kohdistunut mun lisääntymiselimistöön. Ja se niin kun ajatus siitä, että mä voisin tulla raskaaksi, on niin kun hirvein asia koko maailmassa. Mä oon siis yhä vieläkin sitä mieltä, että mä en missään nimessä niin kun kadu sitä aspektia, että mä oon lisääntymiskyvytön. Et se syy, miksi mä oon korostanut niin kun juuri tätä aspektia välillä mun videoissa, on se, koska mä tiedän, että monille muille ihmisille se saattaa sitten tulla ihan järkytyksenä, kun ne tajuaa, että hei, että ne on ihan oikeasti täysin steriilejä. Niin se on se syy, miksi mä oon korostanut sitä, mutta mulle itselleni se on helpotus olla steriili. Mun pitäisi ehkä tehdä tästä aiheesta kokonaan oma video, koska tää on kompleksinen aihe. Koska siis tosiaan mun lisääntymiselimistöön liittyvä dysforia ja ahdistus on niin syvä, että mulla on niinku, ja siis se on ollut mun koko ikäni,
niin se on mulle niinku pelkästään helpottavaa, kun mä ajattelen, että mä en ihan oikeasti voi tulla raskaaksi. Se on mahdotonta. Ja mä tosi usein pystyn rauhoittamaan mun koko mielen vain pelkästään sillä ajatuksella, kun mä muistutan itseäni siitä, että mä oon ihan oikeasti täysin steriili. Se on niinku mahdoton. Se sitä ei vaan tule tapahtumaan, vaikka mä kuinka itse haluaisinkin, niin sitä ei silti tule tapahtumaan. Ja tää rauhoittaa mua, tää ajatus tosi paljon. Mutta sitten taas se, että millä hinnalla tämäkin asia tuli, niin se ei tullut ilmaiseksi, vaan näillä kaikilla hoidoilla on erittäin raskas hinta. Ja mä en tajunnut sitä hinnan raskautta vasta kun siinä vaiheessa, kun ne hoidot oli jo tehty. Ja mun on tosi vaikea vielä nykyäänkään päättää, että kumpi on pahempi loppupeleissä. Se, että mun keho on terve ja mä oon lisääntymiskykyinen, vai se, että mun keho on rikki ja mä oon lisääntymiskyvytön. Mä en osaa sanoa, kumpi näistä asioista on pahempi, niin kuin sillä lailla loppupeleissä punnittuna. Mä en osaa vastata tuohon kysymykseen. Eli niin kuin, mut sitä mä en sitten tiedä, että mitä vaikutusta tällä on terapioilla ja tommosilla sitten olisi loppujen lopuksi ollut. Kyllä mä niin kun nyt tässä kohtaa ehdottomasti mieluummin ottaisin sen terapian kuin tällaiset niin kun kehon muokkaukset, koska tosiaan nämä ei tule ilmaiseksi, nämä kehon muokkaukset. Näillä on erittäin raskas hinta. Ja siitä hinnasta mä oon puhunut mun Detransitio-striimissä. Eli nyt tässä koko asiassa on niin kun, mäpäs vaihdan kadun puolta, tuolta tulee taas ihmisiä. Niin joo, tästä koko hommassa on niin kuin olennaista se, että ne hoidot ei auttanut pitkällä tähtäimellä. Koska tähän asiaan liittyy taakse niin monta muuta asiaa. Esimerkiksi dissosiaatiolla on erittäin iso osa nyt tässä koko mun dysforia-kokemuksessa. Ja tarkoitan dysforialla nyt siis nimenomaan kehodysforiaa. Nykyaikanahan tosi usein transaktivistit tykkää jaotella sosiaalisen dysforian ja kehodysforian toisistaan. Ja ne voi sanoa, että ihmisellä voi olla vain jompikumpi, mutta kun perinteisesti, siis mun aikana, niin dysforia piti sisällään nämä kaksi. Eli jos sulla on dysforia, niin sulla on sekä kehodysforia että sosiaalinen dysforia. Niitä niin kuin transkontekstissa, apua täällä on Mekkala. Niin transkontekstissa näitä kahta dysforian NS-muotoa ei voida erottaa toisistaan, vaan jos sulla on dysforia, niin sulla on silloin ne molemmat. Ja mun on äärettömän vaikea ymmärtää sellaisia ihmisiä, jotka sanoo, että henkilö voi olla trans ilman dysforiaa, tai että heillä on sosiaalinen dysforia, mutta ei kehodysforia. Ja sitten he on mukamas trans ja tarvii hoitoja. Siis mä en ymmärrä näitä ihmisiä, koska ne transhoidot on hoito siihen kehodysforiaan. Ne ei ole hoito siihen, että sua ahdistaa sukupuolirooli tai jotain. Niin kun, transhoidot on kehon muokkausta. Ne on hoito kehodysforiaan. Ei johonkin siihen, että sua ahdistaa niin kun sukupuolittunut maailma, mutta ei sun oma keho. Ja transhoidot ei myöskään ole hoito kehon dysmorfiaan, koska huomatkaa siis, ihmiseliöllä voi olla kaiken näköisiä kompleksisia suhtautumisia hänen omaan kehoon. Esimerkiksi syömishäiriöt on yksi muoto tästä, niitä on muitakin. Ja tämä tämmöinen transhomma niin on niin kuin yksi semmoisen niin kuin kehokompleksisuuden muoto, mutta niitä on muitakin. Eli jos sä et osaa niin kuin erottaa toisistaan kehodysforiaa ja kehodysmorfiaa, niin silloin on niin kun syytä epäillä, että ymmärrätkö sä, mitä niin kun trans on ylipäätään. Ja musta tuntuu, että tällä hetkellä monissa nuorissa transsukupuolisena itseään pitävissä ihmisissä on paljon semmosia, ketkä on sekoittanut keskenään dysmorfian ja dysforian. Mutta joo, mistähän mä olin puhumassa. Joo, eli siihen mun transkokemukseen liittyi niin monta asiaa, joista mä en alkujaan ollut tietoinen, ja mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä enemmän mä tulin niinku tietoiseksi siitä, että mitkä ne on ne niinku taustaprosessit, jotka vaikutti siihen, että mä niinku halusin mennä transhoitoihin. Ja ne asiat ei ratkennu transhoidoilla,
vaan sitten kun mä olin semmoisessa tilassa, että mä pystyin prosessoimaan mun elämään liittyviä ikäviä asioita enemmän, niin silloin ne asiat oli taas mun edessä. Ja ne olisi pitänyt pitkällisen terapian kautta prosessoida jo ennen niitä transhoitoja, mutta kun sitä ei tehty. Ja mä oon jäänyt ikuisesti miettimään sitä, että jos ne olisi prosessoitu kokonaisuudessaan ennen transhoitoja, niin olisinko mä ikinä mennyt transhoitoihin? Ja vastaus todennäköisesti on, että en olisi. Ja sitten niihin transhoitoihin totta kai sit liittyy sekin pitkällä tähtäimellä, että mitä enemmän aikaa kuluu ja mitä enemmän mä nyt pääsin siitä mun sukupuoliahdistuksesta eroon, niin sitä kirkkaammin mulle selkeni se, että miten ei-mies minä olen. Elikkä niin kun se ajatus tuli koko ajan vaan kirkkaammaksi, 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 että miten mä ihan oikeasti en ole mies ja musta ei ikinä voi tulla miestä. Ja tää ajatus meni sitten niin kun lopulta niin pitkälle, että mä vaan niin kun kyllästyin esittämään jotakin sellaista, mitä mä en ole. Ja tästä on jonkin verran mun blogissa, vihreä valo. Niin tästä on mun blogissa jonkin verran semmosia purkauksia ja semmosia niinku avautumisia. Tää juosta. Liittyen just siihen, kun mä tajusin lopulta sen, että miten naurettava se on se koko ajatus, että mä voisin olla yhtään minkäänlainen mies. Ja tähän ei nyt liity siis se, että mä olisin yhtäkkiä vaan joku päivä herännyt, että olenkin nainen, niin kuin jotkut nyt kuvittelee siellä. Ei, vaan tähän liittyy semmoinen vaan niin kuin realisaatio liittyen fyysiseen todellisuuteen, että mies ja nainen on niin kuin fyysisesti ihan eri asia. Ja mä tulen ikuisesti ja aina olemaan fyysisesti nainen. Ja tää niin kuin jotenkin kirkastui siinä kohtaa niin kuin enemmän, siis tää on tosiaan vuosien prosessi tämäkin. Ja tähän ei liittynyt mikään mun haluaminen tai mun semmonen, että olinkin ok naisena olemisen kanssa yhtäkkiä. Se ei ollut tätä, vaan se oli vaan todellisuuden tajua. Siis sitä, että kun mä vertailin itseäni miehiin ja vertailin omia kokemuksiani miesten kokemuksiin ja tällaista, niin mä tajusin sen, että mun koko kokemusmaailmaa on mun koko ikäni muokannut nimenomaan se, että mä olen naiskehoinen. Eli mä en ole koskaan ollut mieskehoinen, eikä musta tule mieskehoista niillä transhoidoilla. Ja tää oli sellainen tosi synkkä realisaatio, jota siis mä pohdin siis pitkään ennen sitä detransitiota. Ja detransitio oli mun semmonen niin kuin erilaisten pohdintojen semmonen kulminaatio. Ja niin kuin mä vaan niin kuin päädyin detransitioon lopulta kaikkien näiden mun pohdintojen kautta. Mutta sitten siinä kohtaa, kun mä detransitioiduin, niin sitten ne asiat, joita mun olisi pitänyt terapiassa pohtia, niin ne oli yhä mun edessä. Ja ne on yhä mun edessä. Et mä koen, että niin kuin dysforia on vähän semmonen niin kuin semmonen joku juttu, joka kuiskii mulle tuolla päässä, ja musta tuntuu, että mä en välttämättä ikinä pääse siitä eroon. Mä juttelin yhden sellaisen, olen jutellut ja olen lukenut myös niin kuin anorektikkojen juttuja, niin anorektikot usein sanoo, että heidän sisällä on niin kuin kaksi ihmistä tai sitten joku ylimääräinen entiteetti, että on he ja sitten on se häiriö. Niin mä koen dysforian kanssa samalla tavalla. Eli niin kun mun sisällä on periaatteessa niin kun semmonen kaksi ilmentymää. Ja se dysforia on niin kun ikuisesti siellä. Tietynlaiset asiat voi niin kun saada sen aika hiljaiseksi, mutta mikään ei tapa sitä. Elikkä se on aina siellä taustalla. Ja tietyt asiat voi triggeröidä sen erittäin voimakkaaksi. Ja mikään ei saa sitä kokonaan pois, mutta sen saa niin kuin hiljaiseksi tietyillä keinoilla. Ja mä oon nyt tässä kohtaa oppinut niitä keinoja. Mut joo, tää on kompleksinen aihe, jota ei selitetä ihan lyhyesti. Nyt mä saavuin tähän kahvipaikkaan. Menen kahville. No niin. Pienten samettien lempiruokaa. Korvapuustia ja kahveeta. Tää mesta on ihan täynnä täältä. Joka päivä, kun mitä mä oon täällä käynyt, niin täällä on tommosia vanhempia äijiä isolla ja ne jostain syystä viihtyy kahvilla täällä.
No niin, täällä ollaan hautausmaalla. Nyt kun vielä löytäsin sen paikan, jota mä etsin, mulla ei ole mitään käsitystä, että missä se on. Ja täällä on tosi pimeätä. Huhhuh, löyty. Meinasin ihan täysin eksyä ja kännykkäkin yhtäkkiä vaan meni kiinni. Se ei varmaan tykkää tästä pakkasesta. Tää on tosiaan muualle haudattujen ihmisten semmonen muistopaikka, kun mun suku on tosiaan Pohjois-Karjalasta, niin mä oon satojen kilometrien päässä Pohjois-Karjalasta, niin mulla ei ole mahdollisuutta käydä niin kuin sukulaisten haudoilla. Niin nyt mä haluan ruveta käymään tämmöisellä yleismuistopaikalla. Ja kännykkä sammu taas. Mä siis kännykameralla näitä videoita kuvailen. Toivottavasti kännykkä ei ole menossa rikki. Mut joo, nyt mä oon takaisin täällä himassa. Ja rupesin keittelemään teetä. Mä sain Broidilta joululahjaksi tällaista ihan mielettömän hyvää Pokrovan ortodoksisen luostarin teesekotusta. Broidi aina välillä hengailee tuolla Pokrovan munkkiluostarissa. Fokusoisko tää nyt vaikka? Joo. Se on siis semmoinen ortodoksinen luostari, joka sijaitsee jossain Espoon perukoilla, vai olikohan se nyt Kirkkonummen puolella, en muista. Niin kannattaa mennä sinne, niin jos liikut siellä päin, niin käväsemään siellä niiden puodissa. Että ne myy aika jänniä juttuja, koska niillä on oma puutarha siellä. Jes, semmonen reissu oli se tänään. Mä jatkan tätä illan viettämistä. Ja hyvää illan jatkoa teille kaikille. Jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin tilatkaa. Ja liittykää myös kanavan jäseniksi. Että tässä tämän vuoden alusta lähtien niin alkaa tulemaan tänne kanavalle lisäominaisuuksia, jotka on avoinna ainoastaan klubin jäsenillä. Nähdään taas, moikka!